Nimi on Markku Lähdesmäki, kotoisin Suomesta tarkemmin alun perin Porista. Sen jälkeen mä asuin Tampereella ja sitten Tampereen jälkeen Helsingissä. Mä harrastin nuorena valokuvausta ja sen ohella soitin bändissä. Nämä kaksi harrastusta kulki sillä tavalla yhtä voimakkaana rinta rinnan, mutta sitten myöhemmässä vaiheessa jotenkin valokuvauksesta tuli semmoinen ehkä mua itseä lähempänä oleva harrastus, jota se vei voiton. Mun vaimon veli mainitsi, että hän ei koskaan kuullut, että kukaan olisi muuttanut pois Kaliforniasta. Se oli sellainen kommentti, joka ajoi meidät siihen, että se asia täytyy lähteä tsekkaan, että jos noin on, niin silloin se on, kuulostaa tosi hyvältä mestalta, että eiköhän me lähdetä sinne suuntaan. Ja niin me sitten lähdettiin ja jotenkin kaikki natsasi aika hyvin, ilma oli loistava. Me tavattiin välittömästi aika monia nuoria suomalaisia ja myöskin saatiin agentti sopimukset solmittua melkein seuraavana päivänä, kun oltiin vierailulla Los Angelesissa. Eli se alku oli aika helppo. Joo, me ollaan tehty Snickers, AT&T, GE, Hondalle, Toyotalle, Gillettelle. Et ne on, aika paljon ollaan päästy tekemään sellaisia ainakin muutamia isoja brändejä. Se on ihan mukava. Moikka, Sauli. Markku. Hauska tavata. Mulla on Suomessa teille vähän tulijaisia. Vähän tämmöistä juorulehteä voitte lukea. Ei, tätä me ollaan odotettu. Tää päivä on ollut siis tosi mahtava. Päivä alkoi tietysti sillä, että Sauli soitti portilla kelloa ja oli päättänyt tulla tänne meidän vieraaksi. Ja sitten me huomattiin heti, että kuinka nasta tyyppi tää Sauli on. Tuntuu, että me oltais oltu frendejä Saulin kanssa jo todella pitkään. Me pidettiin paloharjoitukset, me esiteltiin tätä vähän meidän kaksiota täällä. 600 neliöä ja niin viimeisen päälle ja kaikki pikku yksityiskohtia myöten, että se oli hieno koti. Miten pitkään sä oot ollut valokuvaajana, että sä oot asunut 20 vuotta nyt Amerikassa, niin onko Suomessa jo toiminut valokuvaajana? Joo, Suomessa mä toimin kuvaajana monia vuosia ennen. Tarkka lukumäärä, vuosien lukumäärä mulla ei itse asiassa, mä en olisi laskenut sitä. Mutta aika mukava määrä vuosia. Ollaan tehty musavideoa ja käyty miksaamassa Julianin musaa. Eli tää on ollut tosi loistava päivä. Mä en tiedä, mitä muuta olisi voinut enää päivältä haluta tai vaatia. Kaiken kaikkiaan hieno päivä, hieno perhe. Ei voi muuta kuin kiittää Lähdesmäkiä. Paita ei syty palaa, sen verran märkä. Mulla ei kastunut kuin vähän liuta.